Tulevaisuuden visioita. Lukiolainen. Toteuta itseäsi. Opiskele mitä haluat. Missä haluat. Oppitunnit livenä netissä. Ei vain tylsä verkkokurssi. Vuorovaikutteisia ryhmätöitä. Juttele ja kysy. Tutustu uusiin lukiolaisiin tai keskity vain opintoihin. Löydä kursseja, joita omassa lukiossasi ei ole. Lukiolaiset sen kertoivat. Digiluokka vain toimii. Digiluokan käyttäminen oli tosi helppoa ja se toimi koko kurssin ajan tosi hienosti. Sen avulla on pystynyt käymään paljon sellaisia kursseja, mitkä ei olisi muuten mahtunut millään omaan lukujärjestykseen. Kertauskurssit on ihan mahtavia oikeasti, ne auttaa tosi paljon ylioppilaskirjoituksissa. Kysy lisää omalta opinto-ohjaajaltasi tai rehtoriltasi. Huippulukio netissä. Tutorhausin digiluokka. Tutustu.